Hyvä. Kauhea. Oi, minun tämä. Vete. Hyvä. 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 Selvä, meillä on isompi vielä. Sillä lailla tähän näin on marviire. Kyllä jalat
sitten käyt tuolla kääntymässä, kävelet uudelleen ja nyt koira saa katsoa mikä se on, niin sen ihan plussaamaan tuota. Mikä se oli? Se oli. On semmoinen sitten kohti sitä rautapähkyrää, joka se on. Mene vaan reikki. Se oli vähän sillä lailla, että viihtyy ja en viihdy ja viihtyy ja en viihdy, mutta mukavaa täällä on. Ja jos lähdetään noista laukauksista, niin se oli kyllä todella laukaus varma. Se ei ole kyllä yhtään pätkää kiinnostunut, että näyttää siltä, että teillä ammutaan kotona jatkuvasti. Se on laukaus varma. Sitten hyvän tahtoinen luokse päästävä avoin. Se oli sillä minua miellyttävällä tavalla, että se ei jäänyt mua läträämään siinä, vaan se kävi ja me tavattiin ja asia oli selvä ja me oltiin kavereita. Se ei pyytänyt mitään, se ei anonut mitään, että se oli aikamies. +3 ja sitten kovuus. Se näytti toisin paikoin, kun sehän on se koiran muisti, niin se näytti vielä kovemmalta, mutta sitten tuolla tynnyrillä se oli pikkusen liikaa. Muuten se meni ihan reippaasti, mutta kyllä se kaikki paikat muisti ja tähän on koiran muisti. Me pantiin hieman pehmeä. Ja tästä voisi sanoa oikeastaan, että se on siellä yläpäässä hieman pehmeitä, mutta kiva, että on hieman pehmeä, koska sitä on helpompi olla. Niin. Sitten vilkas. Kyllä se tietää, missä ollaan, mitä tehdään. Eli tämähän on se mielen vilkkaus ja se, että miten se suhtautuu niihin ihan asiallisen vilkkaasti ja tietää, mitä tekee ja missä puitteissa. Ja sitten kun mennään hermorakenteeseen, kun me käytän sanontaa arjen hermot, eli hieman rauhaton, mihin menee 80% koirista. Mutta tämä tosiaan muutamia kohtia lukunottamatta, niin ihan reippaasti meni siitä. Taisteluhalu. Se kyllä jonkun verran tykkäsi taistella tuossa kepillä ja kelkallakin vähän, mutta sitten jos se kattaa koko tuon, että missä pitää kerätä sitä moottorivoimaa, niin se jää kuitenkin pienen puolelle. Että kyllä sitä on sitä voimaa, mutta se ei oikeastaan niin sitten riitä siihen, että mennään eteenpäin. Sitten puolustushalu pieni +1.
Ja se, kun tuomari aktivoi sitä vielä sillä esiintyvällä pelokkaasti, niin sitten se alkoi enemmän. Ensin se kysyi sulta, että mitä pitää tehdä ja pitääkö tehdä ja mitä säkin siinä seisoo. Ja sitten kun sä huomasit, että kun mä sanoin jotakin, niin toi uskoo, niin sit se lähti. Se on +1, mutta sitten tulee toi terävyys tuossa seinässä. Se oli muuten tosissaan. Elikkä mä en lähtisi sitä, jos on jossakin yksin tai muuta, niin ei kukaan semmoinen hönötaksu tarvitse mennä sitä aktivoimaan, se tulee käsille. Et se oli ihan tosissaan, mutta sitten kun mä tulin lähemmäs, oli kauhean iso ja kammottava, niin sitten se lopetti sen ihan järkevästi kyllä. Mutta sitä on siellä, että se sinun täytyy muistaa ja sitä ei millään lailla esimerkiksi leikkimällä hippaa tai tanssia tai jotakin, niin ei sitä kannata aktivoida millään. Toimintakyky kelkalla. Se pelästyi suuresti, mutta tuli katsomaan sitä ja me sanotaan tuon kohtuullisen ylärajan pisteet tulee tuolta pimeästä. Ensin mä kolautin, sitten se oli kiipeämässä, kuulit varmaan kun sanoin, että mitä sä hommaat siellä, hyvin epäkunnioittavasti. Niin se oli kiipeämässä siihen lautakasalle ja se lautakasa lähti. Sitten se lähti eteenpäin. Välillä se ajatteli, että mä olen nyt tämmöinen jäljestämiskoira ja mä nuhkutan, mutta sitten kun tuli muita haluja muualta, niin sitten katsottiin siitä, mutta mitään kiirettähän sille ei ollut ja mitään kauheasta kutsuttakaan ei ollut. Et se teki sen, että se on siellä kohtuullisella rajalla. Me otettiin 152 pluspistettä ja sitten me otettiin alvia tuosta taisteluhalusta ja se menee 10,142. Ja se on minun mielestä sen koiran näköinen piste. Noin. Missä se on katsomaan, ettei tässä... No niin. Hyvä Pete, hieno. Ja sehän meni profiiliin.